betonilattiaa, vaan siellä on semmoista merkillistä pientä purua, kumista, ilmestymää. Näki sitten heinäkuussa, minkä näköistä täällä on. Täällä on siis kaikki paikat aivan täynnä. Vaikuttaa ihan siltä, että joku vene on tullut kalan kanssa tuonne. Meillähän on 130 järveä, makeavesijärviä kilometriä, mutta vettä on sitten lähemmäksi 7000 neliökilometriä. Niin kyllä sitä vettä tosiaan on liittämiä juttuja myöskin tuolla Henkerön kirkossa. Tämä alttarikaappi tässä, niin se on 1400-luvulta. Komean taulun, muistotaulun tiedätte itse.
80-luvulla, kun on sama joka maalannut ne kuvat tuolla Urkolehterin. Ne on maalannut myöskin tämä myyrä. Missä niin sitten tuolla niin iso... Sotinen on tuo. Ja sitten on tämä risti tässä. Tämä on kirjoitusta tämä tässä. No nyt hän ruotsalaiset pääsee sen liikkaukseen mielessä, kun hän tekee siellä kaivauksen. Meillä on tämä aamulaatio oli täällä. Oli sitä, että ei ole. Mutta sitten on myöskin se, että mitä on, kyllä sata viimoa olla, vaikka ei sitä haudattu tänne sitä. Nehän etsivät, nehän kaivaa viimoa olla. Niin, koska ne löysivät tämän saman kirjoituksen. Kiveen. Musta on toinen aaloittelija täällä metsästäessä. Ja hänellä oli opettaja mukana, joka oli hirveän kiinnostunut viin kirjoituksesta. Niin ne luulee, että hän on nähnyt tämän riskin päällä. Näissä on myös aina laivoja myös näissä meidän. On kiitoslahjoja myös tämmöiset laivat. Ikkunat on laajennettu.